Moi vaan teille kaikille siellä. Mun nimi on Katja ja mä tuon terveisiä täältä Arken seurakunnasta ja Jeesus parantaa ja aiheuttaa Raamattukoulusta. Ja mä haluan tänä aamuna oikeastaan mietiskellä sun kanssa, mitä on semmoinen hyvä viisaus. Meillä on monesti aika haasteellisia tehtäviä. Niin kuin töissä tai arkielämässä tai nytkin korona-aikana, kun pitää niin kuin valita, että teenkö mä näin tai teenkö mä noin. Ja mä en oikeastaan niin kuin voi siihen paljon itse vaikuttaa. Mutta täällä Jaakobin kirjeessä puhutaan viisaudesta. Ja täällä puhutaan siitä, että minkälainen on hyvä viisaus. Niin mäpä luen sulle täältä 3. luvusta. Mutta ylhäältä tuleva viisaus on ensiksikin puhdasta, sitten rauhaisaa, lempeää, taipuisaa ja täynnä laupeutta ja hyviä hedelmiä. Se ei epäile eikä teeskentele. Vanhurskauden hedelmä kylvetään rauhassa rauhantekijöille. Ootko sä koskaan ajatellut, että säkin voisit olla rauhantekijä? Että tekisit semmosia tekoja, mitkä tuo niinku rauhaa, kylvää rauhaa sun ympärillesi. Oikeastaan se on yksi merkki siitä, mistä sä tiedät, mikä tulee niinku Jumalalta. Jos sä koet sun sydämessä syvää rauhaa ja kiitollisuutta, kun sun pitää tehdä valintoja. Jos sä taas koet niinku semmoista epävarmuutta, pientä pelkoa, ahdistusta, niin älä ota sitä askelta, vaan pakita, peruuta ja palaa miettimään syvällä sun sydämessä sitä, että mikä on se, mitä Jumala sulle antaa. Onko se puhdasta? Onko se rauhaisaa? Onko se lempeää, taipuisaa? Jääkö sulle siitä hyvä olo? Ja tätä sananpaikkaa sä oikeastaan voit niinku harjoittaa päivittäin, kun sä joudut tekemään valintoja niinku sun elämässä lasten kanssa, puolison kanssa. Niin kuin ihan työelämässä ja tulevaisuuteenkin liittyvissä asioissa. Monesti meidän täytyy tehdä joku valinta. Ja vielä sitä valintaa tehdessä me ei oikeastaan tiedetä sitä, että mitä se tuo tullessaan. Mutta mä ainakin pyrin siihen, että mä en niin kuin ota sitä askelta, jos se tuntuu niin kuin sitä, että siitä ei tule hyvä olo. Se on sitten eri asia, jos Jumala ihan erikseen kehottaa sua ottamaan ja antaa uskon siihen johonkin uuteen, mitä sä et niin kauheasti tunne tai ymmärrä. Jos sä haluat tietää enemmän siitä, mitä Jumalalla on sulle, niin sä voisit mennä sinne meidän suomenkielisille nettisivuille. Semmoinen kuin www.arken.fi, niin siellä on enempi tietoa meidän kesäraamattukoulusta siitä, että mitä on ollut kutsuttu, valittu tai rakastettu. Se järjestetään tänä vuonna netin kautta ja sä voit ilmoittautua sinne. Klikkaa sieltä ja katso. Ja ota meihin yhteyttä. Jos sulla on kysymyksiä, niin sä voit lähettää sähköpostia tämmöiseen osoitteeseen kuin www.info@arken.org. Mä haluan toivottaa siunausta sun päivää. Ja muista, että aina on hyviä siemeniä. Jokaisessa päivässä on hyviä siemeniä. Älä ota vastaan niitä huonoja sateita, vaan ota niitä hyviä sateita vastaan. Me voidaan aina valita,
Siunausta mun päivää Jeesuksen nimessä. Aamen.